Voisin täyttää sen neekeri, jos mä voittaisin tänäkin vuonna. Munakello! Mäkin haluan voittaa. Teidän täytyy odottaa vielä, kun me ei ole saatu niitä palautelomakkeita, mutta milloin ne palautepaperit tulee? Mä en ihan tarkkaan vielä tiedä. Se vittu lupas tuoda ne henkilökohtaisesti, että mitään vimppiä ei pääse tappamaan. Jaha. Täälläkin on varmaan sitten puitu meidän himokolat läpi. No hei, läski. Onko joku vielä? Olenko mä todellakin niin että sun täytyy juoruilla meidän asioita pitkin kaupunkia? Mitä sä tarkoitat? Sä puhut Sepolle, Seppo puhuu Toskaan, ja yhtäkkiä meidän asioista tietää rapu. Seppo ja Helenahan on meidän ystäviä eikä mitään juoksijoita. Sä olit sanonut Sepolle pelkääväs pizzaa. En mä kyllä varsinaisesti niin sanonut. Ymmärrätkö sä yhtään millaiseen tilanteeseen sä asetat oman vaimos? Salai, jos mä puhuttais tästä sitten vaikka ei ikinä. Vai että ei ikinä. Siitä saat! Siitä!